Esittelen nyt ryhmämme sosiaalisen median toteutuksen. Ryhmämme toteutti huippukunnossa tehokkaisiin oppimistuloksiin blogin, jonka tarkoituksena on saada mahdollisimman moni Oulun ammattikorkeakoulun opiskelija innostumaan liikunnasta ja luoda yhteisöllisyyttä eri liikuntalajien ympärille sekä auttaa samalla löytämään kavereita liikkumiseen ja opiskeluun. Sivusto pidetään sisällöltään aktiivisena, jotta sen seuraajat saadaan pysymään innostuneena sivustosta. Sivustolla tullaan käsittelemään useita eri teemoja, jotka liittyvät muun muassa liikunnan aloittamiseen, kunnon kohottamiseen ja liikunnan ilon jakamiseen. Blogi lisätään koulumme verkkosivujen blogilistaan, josta se on helposti kaikkien ammattikorkeakoulun opiskelijoiden löydettävissä. Sivustolle on myös helppo tulla sitä kautta. Sivusto sisältää eri teemoja, kuten esimerkiksi lajiesittelyitä ja liikuntakampanjoita palkintoineen, liikunnan aloittamisen innostamiseen ja kunnon kohottamiseen yhdessä opiskelukavereiden kanssa. Kampanjoita varten blogiin liitetään liikuntapäiväkirjasovellus, johon kirjataan kampanjan aikaiset liikuntasuoritukset ja seurataan omia ja muiden suorituksia. Sivustolta pääsee siirtymään opiskelijoiden liikuntapiiri Facebook-sivustolle. Facebook-sivustolla voidaan helposti hakea kavereita. Halusimme liittää tähän kyseisen toiminnon, koska koulumme aloittavilla ei ole enää varsinaista ryhmää ja liikuntapiirin halutaan tuovan heille yhteisöllisyyttä. Tavan löytää kaveri niin koulun ryhmätöiden tekemiseen kuin liikkumiseenkin. Facebookiin on mahdollista perustaa pienempiä ryhmiä esimerkiksi tietyn lajin ympärille tai tapahtumien ympärille. Ylläpitäjien kirjoittamat tekstit sivustolle löytyvät kootusti myös Facebookin tiedostot-osiosta. Blogi toimii pääasiallisena tiedottamiskanavana. Facebook on useimmilla päivittäisessä käytössä ja näin ollen sivusto tavoittaa opiskelijat. Facebook toimii nopeana informaatio- ja kommunikaatioväylänä. Tutustu sivustoomme osoitteessa huippukunnossa.wordpress.com. Kiitos.